Aina ei kuitenkaan tarvitse lähteä maailmanääriin ymmärtääkseen asioita. Riittää, että kävelee ulos ovesta. On tärkeää arvostaa, mitä lähellä on ja mitä voi tammentaa lähiympäristöstäsi. Ajatus voi ja saakin olla globaali, kunhan et unohda koskaan omia lähtökohtiasi ja juuriasi. Etsimme usein ratkaisua jostain ulkoisesta. Ajattelemme, että kyllä ruohon täytyy olla vihreämpää aidan toisella puolella. Mistä se johtuu? Oletko koskaan miettinyt asiaa tältä kannalta? Olen vahvasti sitä mieltä, että mitä enemmän arvostat ympäristöäsi ja lähtökohtiasi, sitä enemmän voit saada myös vieraista kulttuureista. Näemme usein, että meillä on ongelmia, olivat ne mitä tahansa. Mutta mitä jos ne olisivatkin mahdollisuuksia? Ajatuksen voima johtaa meitä ja ajatuksista tulee usein konkretiaa. Se, mitä keskellä luontoa vietetty aika on minulle antanut, on rauha ja tila omille ajatuksilleni. Olen päässyt niin sanotusti oletustilaan. Tilaan, jossa ymmärrän haaveeni, heikkouteni, historiani. Kiire on poissa ja kelloa vastaan taistelu on kadoksissa.